tämä sniperi. Nee. No mennäpä sit tämän oven läpi kauppaan. Myydään vaan toimitettu mitään. Joo, mä oon ihan ok. Lähetään tekee tehtävää. Missä? No mikä ette? No mikä ette, niin. No mikä? Jokainen ottaa he oma auto, tästä tulee hauskaa. Muista se ei pysty. Katsotaan, no säkin sä tehty, niin miksi mä sais tehty? Siis tässä pystyy kaksi siis, että... Kaksi joka... Eiku yksi joka... Hei, mä pystyn... Nyt kuippa kolme asetta yhtä aikaa. Cool. Pystykö? Ei pysty. Kaksi vaan. Mä pystyn kolme asetta. Mulla tuli joku ilmoitus, että you can now... Jos mulla olisi kolmas ase, niin mä pystyisin käyttää sitä. Cool. Tossa näkyy tommonen lukku, josta... Se auto hävisi. No kun mä teen uuden. Tee säkin uusi on itelläs. Mä menen tästä pois, niin... Ei. Nyt. Mä hyppäsin autolla pitkin pois. Älä nyt raiskaa mun autoa. Älä raiskaa mun autoa. Haluaisin pitää vaan yhteistä hyvää. Kato nyt mitä sä teit. Noniin, tee nyt auto. Ai jaa, et sä pysty? Ei pysty. Höh. Mä painan sitä, että teleport to gunner sheet. Ai jaa, no. Oota nyt. Vetääkö kauheita ralli? Pankko heti, ei pysty. No kopsit mentiin. Mitä vittu? Wow, ei jäs mennäkään tänne. Sinne jää. Eiku mitä? Ei mä en näe mitään. Kärkää! Tässä meidän toivottaa vaata. Et ikinä saa. Perkele. Ei! Juhuu! No mä otin meille kaikki tehtävät, niin saadaan kaikki samalla kertaa. Mikä tehtävä nyt oli menneen? Ei siellä ole mitään väliä. Hei, mikä tää on? Tää on joku uusi paikka. Niin onkin. Arid Hills. Pitäis meidän mennä sen? Hei. No. Hei, kun meidän pitää mennä tonne. Katsotaan nyt niitä questeja. Mä otin kaikki questit. Ja, ei joo. Joo, se on tuo tehtävä, joo. Ihan helppo. Hei. Woohoo! Jihaa! Oh, mä oisin halunnut lentää. Se onnistuu. On perään. Mun auto! Ahaa. Ei minu. Oh, ei toi kiva enää. Noin flippaa nyt se. Kiitos. Minun auto! Nyt riitti. Mä oon pyytti, mä oon muu. Ammu se! Ammu se! Vittu! Ei. Okei, nyt edetä. Okei. Se on miehen puolta. Mä oon takaisin ajamaan. Se on tonne suuntaan, eli lähdetään tästä tänne. Pitää vaan pakoni yhdenkin tästä pesästä. Tosi tulee vaikeaks, koska kun me ollaan tässä... Onko se tämä tässä? Oish! Joo, kattokohan no, tehdään oho. Se on aika mielenkiintoinen ase. Tää on ihan helppo. Noniin. Let's get hell out of. No. Ammu tota niin tota vähän trenchakkia. Tätä paraa, kun se on jotakin jännästi. Täällä tulee vaan koko ajan lisää.
nyt se... Toi oli pommi, se oli pommi. Yes! Salon sekar. Ei. Ouch, tökkii. Toivottavasti levytilaa vaan täyttynyt. Se on kyllä aika hanurista. Täällä on ase, hei.